Ja morjesta kultajätkät. Janssoni, terve. Se alkaisi olla taas yksi päivä tässä lähellään ja Jomsa ja Arto ne lähti jo tuonne omalle montulle vähän valmistelee siellä ja muutenkin puuhastelee. Ja meillä nyt sitten tässä on agendana sitten käydä tuolla minun kaivannolla sitten vähän korjailemassa rännejä näin kevään jälkeen ja muutenkin siellä oli jo vähän irvisteli jo viime syksynä vähän rännit, niin fiksaroja niitä ja piti pakkailla vähän tuonne reppuun akkukoneita ja muuta, että meidän pitää tuosta ottaa vähän tavaroita kantoon. Joo. Kommentteja? Ei mitään. Uutta matoa koukkuun ja eiköhän tänään jo vähän mahdollisesti nähdä tuloksia pannussakin. Hope so. Ei mitään. Kanavaa tilaukseen ja peukkua peppuun. Eikö peukutetaan? No niin, tervetuloa minunkin puolesta tänne kultajätkien pariin. Ja tässä yritin radiolla tavoitella Jannen porukkaa, niin ei saatu yhteyttä sinne päin, mutta ilmeisesti ihan jossakin tuolla muutama 100 metrin päässä tuolla kanjonissa ryskäämässä. Tai jossain, en tiedä mitä siellä on tapahtunut. Ei ole yhteyttä nyt ollut vähän aikaa. Mutta joo, tänään meillä on tosiaan niin tässä Arton kanssa tultu tähän Rautakurulle ja pumppaillaan vettä ja nostetaan pinkkaa. Ehkä muutama vaskaus tehdään siinä. Ei mitään ihan hulluja hommia aloita nyt. Ja mulla on vähän muutakin lyhypäivä itsellä, että jätket sitten jää tänne vielä touhuamaan, mutta ei mitään, lähdetään tuonne puuhastelemaan. Välistoppi tässä meidän viimevuotisella montulla, mikä kaivettiin niin kuin ensimmäisenä testimonttuna ja ajateltiin, että tästä kun nyt ohi mennään, niin napataan sitten nyt pikku vaskaukset sitten, niin aika hyvin sitä kalliota sitten tuli siinä näkymään pinnalle, että nyt se on varmaan vähän syksysateet ja kevätsateet vähän huuellut tuosta, niin ajattelin ottaa tästä about. Siitä on hyvä jatkaa. Tää on kyllä sellainen paikka, mikä itellä on kanssa aika kärkitouhussa mielen päällä. Oli tuossa tosiaan aamusella vähän tihkusadetta ja muuta, niin jos se nyt alkaisi vähän selkeämään tuo sääkin tässä, mutta sehän on, että mennään niillä mitä on ja jos tulee vettä, niin sen kanssa vaan täytyy selvitä. Siellä vesi pärskii. Hetkessä tyhjenee kyllä tämä kuoppa. Miltä vaikuttaa? Vaikea on kyllä sanoa tänään. Kaihtanut muutama ämpäri tuolta lapien ja tällä lailla nyt joudutaan piettää veepintaa alhaalla. Mutta se on just siinä tuo pumpun minimitehollakin, että meinaa vetää sitä liian tyhjäksi. Alkaa happea haukkaa. Ja syy miksi me emme tuonne altaan se on tämä, että minun saappaat alkoi niin menemään palasiksi. Näihin on tullut reikiä niin paljon jo, että ei tule vettä ollenkaan. Tämä on ihan mielenkiintoinen, kun tää on niin tummaa tämä. No ei tule mitään selkeitä ainakaan. Tuli tämmönen odottamaton juonenkäänne tässä. Jätkiä tosiaan ei ole vieläkään näkynyt, että kai niillä pyytää kiirettä tuohon, mutta mä en tiedä, alkoiko tässä kallio tulemaan ylös. On meillä niin tiheästi nuo tuossa samassa asennossa kaikki. Ajateltiin, että koitaan lapiolla vähän kaivella tuosta vaskooliin. Katoin, mutta tässä keskellä on joku hirveä muutti. Tyhjennellään sitä ämpäreihin ja tonne pinnoon, niin siitä selviää jossakin vaiheessa sitten, että mitä siinä on. Ehkä. Kunhan nyt ei aivan liian helteiseksi vedä sään, että jaksaa puuhastellakin. No niin, Arto tossa nyt
musikoi tuolta kallion, tai siis mahdollisesti kallion kolle. Me ei vieläkään väitä, että se on kallio, että se voi olla vaan jumalaton kivikaan hajonnut tuohon. Ja vähän ihmetyttä, että mikä tässä keskellä on tämmöinen hirmuinen reikä sitten. Että siitä on joku iso kivi nostettu vissiin aiemmin pois. En tiedä. Mystistä. Tiukkaa toi reunus tuollakin. Tuo tasannekin pysynyt ihan missä. Eikä tuo meidän perämaa ainekset ei oo huuhtoutunut tänne. Kyllä me luulen, että me taidetaan jättää tää seuraavaan reissuun tää. No. Kun se on kuitenkin siis tuossa on kuitenkin niin paljon vielä tuossa vettä, että se tulee, siis se ei vaan pysy tyhjänä. Kyllä, se on ihan totta. Ei se auta kun ottaa tuo plan B sitten nyt tässä, että tuo on vähän semmonen, että ei kannata alkaa kuluttaa aikaa tuon montun kanssa nyt tässä kohtaa kesää, kun se on niin märkää ja on vielä tuluvassa paikat, niin otetaan vähän iisimpi setti, otetaan tuolta rinteestä sitten. Meppä seisoo tuohon perämaan läjän viereen, niin saa vähän perspektiiviä siihen. Katsojille pitää muistuttaa tosiaan sitten ne mittasuhteet, että se oli 190. Vittu. Vähänkö haluaa ohjaaja vai? Sinne menet sinne läjän taakse. Konttaat siellä. Joo. No niin, Arto pisti tuolla vaskatin, niin mennäänpä katsomaan. Mä otin vielä pari ämpäriä tosta. Saa kaataa tonne ja antaa pumpellekin pikku huili. Se ensimmäinen vaska. Onko? Oo. Jaa. Joo, no eilähän se oli itelläkin tietenkin. Niin, eikö sä koe vielä tälläkin kesällä? No missä myös? Ei, kyllä tässäkään ei. Eilä, niin eilen. Niin. Se oli eilen ensimmäinen. Kaikki kullat ja tehty taas. Tää kattoo. Nyt auva. Joo, täällähän se on. Turhaa niitä etsin. Tää nimittäin muisti, että sä rupesit arpomaan silloin, että ne jäisi. No vittu, ei meillä ole mitään. Niin. Ja sitten sä, kun sä sanoit kyllä, että vittu sinne kukkaan. On nämä ollut hyvin tässä vuoden säilössä jäi silloin syksyllä ja varmaan missähän kohtaa sitä huomattiin ajoa. Eikö me oltiin leirissä se viimeinen ilta ja sä siinä kohtaa hoksasit sen. Sitten oltiin jo lyöty kaikki vehkeet ja vähän siinä jo ehkä väsyy ja vituutuskin alkoi jo tulemaan. Niin mä sitten, että no ei sinne kukaan mene ja nyt sitten ennen reissua nyt tänne, niin minä seetiin taloon kuule käänsi aivan ympäri, että missä ne on ne avaimet. Ja no onneksi ne oli täällä hyvässä säilössä. Arto taas meinasi tuossa säikäyttää, mutta se olikin vain rautaa, mutta taitaa olla isoin tähän mennessä. Näin ne ennätykset paukkuu. Ja on muuten painava tämä. Ja hyvin näkyy jää hanskaa, en tiedä näkyykö se tässä kameralla, mutta hyvin jää hanskaa väri. Se lisää. On jo, lisää tullut. Testattiin nyt tuo uppopumppu, joka lähti tuonne Arto ja Samuli kaivannolle vähän niinku tukipumpuksi, kun siellä oli vikaa uppopumpun kanssa, että alkoi tuo kelluke siinä tekemään ihan omiansa, että se alkoi käänteisesti toimia ja sitten se ei toiminut välillä ollenkaan. Niin vien tuo siihen, niin saadaan sillä isolla pumppua vetää se tyhjäksi ja tuolla sitten ylläpidettyä sitä monttua tyhjänä, niin saataisiin joku hyvä läjä sinne aikaiseksi ja ränniteltyä sitten, onko se huomenna sitten
pois tai muuta, mutta kuitenkin mennään sitten jeesaa tässä, kun tehdään vähän huoltohommia ensin. Tätä väliä pitää vähän avartaa, kun tämä tulee nyt loppupäähän ja mulla on se 200 ränni, niin se ei mahu tähän, niin tästä joutaa ottaa vähän pätkää pois. Aggregaattikin oli aika iskussa, että kerta vetää sulla käynti, että siinä ei kyllä mitään. Että mä oletan, että tuo vesipumppukin on varmaan sama homma, että siinä ei tarvitse paljon rykiä. Hyvin näyttäisi rautaa kyllä. Joo, se pitää olla nyt aina näiden punaisten kivien kanssa niin silmäkovainen. Joo. Sillä se mulla iski se ekakin, mutta sehän ei ole rautaa. Joo. Istut tukevasti, että säikä. Joo. Sinä taida säikähtää näistä. No ei sitä tiedä, jos se tulee tosi iso. Niin. Sitten se pitää istahtaa. Niin. Tuolla keskellä. Näetkö? Tuolla. Vähän nytkään. Mennä nyt säikään. Mutta se ei ole kovin iso vissiin, vai? Oliko se edes kulta? Vaihdetaan tästä alhaalta vähän ruuvea. Tää meinaa tää nokka tässä vähän vaappua. Ja jos saataisiin vähän kirjettä lisää. Ja sen jälkeen sillä on ajatus lyö vähän kittiä tonne massaa tonne nurkkiin, niin ei jää sitten ne iput sinne sitten ahista tossa. Kantohantaakin upottaa tohon viimeisenä tohon väliin, niin se on helpompi yksin taas kanniskella tonne montulle. No älä jo muuta, vittu, kyllä tää on tullut rajattua niin monesti. Nee. Eipä tuota pois sieltä. No, Ei se tainnut kuule olla. ei se tänne ole. Ja se siitä kuule. Noin vaan. Soit sait sukkelaa. Joo, ajateltiin tässä alkaa pottutauolle ja mietin, että minkälaista nötköttiä tällä kertaa söis vai söisikö sittenkään nötköttiä. Nimittäin mulla on täällä tämmöstä kuivalihan kundin kuivamuonaa ja tämmöistä saatiin tälle kaivun kautta syötäväksi. Kiitos kuivalihakundille siitä ja vielä ei ole päästy kunnolla maistelemaan, että tää oikeastaan tässä katsotaan nyt kun saa V-keitettyä, niin pistetään testiin ja vähän maistellaan, että miltä maistuu. Ja tosiaan, niin, jos itellä on tarve sulla tämmösiin, niin tuossa ruudulla, jossakin tässä nyt leijailee koodi, sillä saa 10 pinnaa pois tietystä asioista ja tuolta videon kuvauksesta löytyy vähän tarkemmin, että miten homma pelaa. Tervetaan potulle. Joo, sulla on tuo viivan vetäminen aika tuttua puuhaa. Ei vaan sitä setelitukkua. Ei, nyt siinä olisi vähän kittiä paikoitellehan se on vähän rujon näköinen, mutta jospa se pysyisi laarikasassa nyt tämän kauden ajan ja pitää sitten katsoa miltä näyttää taas ja viritellään lisää kauan jälkeen. Paikotaan sitten kauan aikana jos siltä näyttää. Rännin kappaleet on ollut tuo pressun alla ja tuo pressusattumoisi on se mihin on kaivettu hiekan päälle, niin nyt kun se on kuivanut ja varissut näihin ränneihin, niin sinne on meidän puolet kullasta jäänyt. Täällä näitä aivan pieniä atomeja on, mutta tuolla harjaillin, niin tuossa sormen etupuolella jossain siinä on yksi tommonen vähän selkeämpi lastu, mutta näitä on täällä sille, että erottaa kyllä selkeästi. Leikellään tuosta lauhduttimesta tuo pätkä pois, niin sitten lähdetään viemään kamoja tuonne Samuli ja Arton leiriin. Siellä pulinaa kuuluu tähän ja näin, että hengissä ne ainakin vielä on. Menisikö se tuosta välistä? Very nice. Mä haen vaan tämmöstä kuraamattoa. Joo. Tai tässä mulla on tainnut olla tämä toistepäin, että sulla on niinku jopa näin päin, kun täällä on tämmönen sulkeumatila tavallaan, niin se tipahtaa sitten tänne se painavempi. Tämä kerää ihan hitokseen sitä rautaa sitten, että
painaa tämä loppupää yhtä paljon kuin tuo koko kompleksi muuten. Mutta ihan hauska. Siinä on, tippuu sitten, jos tippuu jotain hienoja kiviä ajan saatossa. Ja ei, vesi sai taas keskeytti meidän homma. Tulee niin paljon, että pakko on. Just kun päästiin pohjalle. Antaa se vähän toittaa. Kultamiesromantiikka. Oho, linssikin on ihan auttotulu nyt. Eihän se auttanut. Sitä ei oo, kun miettii mitä se on se kultamiesromantiikka, niin se on tätä justiinsa, että istutaan tämmöisessä pienessä kopissa rinnakkain tappituntuilla melkein lusikassa ja katellaan ulos kun saattaa vettä. Taas sade yllättää meidät. Joo. No niin, yhtä sadetta myöhemmin päästään taas jatkamaan. Tässä alkoi mennä nyt kallion perkaamista ja tää nyt aika selvästi kallio on kyllä. Että tosta tuli äsken taas semmonen peukalon tai sormenpään kokoinen rautakivi ja nostettiin tossa yksi lohko ja Aihto yrittää nyt sen lusikoja tuonne vaskooliin, katsotaan olisiko siellä jotakin. Ja ainoa mikä tässä nyt vähän vaivaa, niin tässä keskellä on vielä tämmönen pikkuinen syvänne, niin ei päästä ihan pohjalle kun ei saa vettä kokonaan pois. Ja niin vaikea sokeana kaivattu. Ei siinä kyllä enää paljon ole, kun se kolisee niin tyrstin, mutta sehän niinku tietää, että se kaikki kulta on just siellä, kun sitä ei sitten saa. En tiedä. Nyt toi Simurooppa on paikalla tässä. Just tässä puhuttiin Aihton kanssa, että äsken näytin sen rautakiveen, joka nyt on kylläkin tuolla takitaskussa, mutta tästä vähän pyörittelin, niin toinen iso rautakivi. Nyt näitä alkoi tulemaan, että näähän pitäisi tämmöisiä yleensä kun kaareilla tulee, niin alkaa kultaa tulla kyllä. Katsotaan päteekö se täällä, toivottavasti. Olisikohan tuo kalliota? Mistä sen tietää? Joo. Mutta tällä lailla me nyt mennään, kaivetaan lavaa ja seurataan kalliota, jos se on nyt kallio. Hojo. Katsokaa. Kallio. No ilmakossa olikin niin kovaa siinä. Onnistin taas pääsin rautakiveä, koska ihan niitä on tossa ja se oli taas yksi sellainen melkoinen siinä. Tässä niitä nyt on, mutta kuulostaa, että kyllä havainto edelleenkin. Jaa, onko se nyt testivaskoolin paikka? On. Aivan kyllä vastasi niin, että se on mitäs syvempää. Tää on nyt niin pelkästään niin syvältä kuin voi mennä. Syvemmä oli ehkä pääsee. Ja täälläkin vähän niinku kuulostais hiekka loppuhan ja kesken. Joo. Mutta tämähän hyppäs yllättäen sanoa tuo, vaikka kallioita tuo. Aika mielenkiintoista rihila kyllä tässä. No, meillä on nyt ruokatauko ohi ja tultiin tosiaan tähän Jomsa ja Artsin paikalle nyt. Katsotaan mitä täällä saadaan sitten puuhasteltua. Niin joo, mä nyt vasta tajusin, että sullahan meni eilen rautakyryneisyys. Niin on. Joo. Niinku varsinaisessa hommassa ollaan me käyty Artsia morjesta. Niin, mutta niinku kaivamassa. Joo.
alkaa itsellä päivä pikkuhiljaa olla pulkassa. Tässä kello on pikkuhiljaa vaille 4. Niin ehkä tässä vielä hetken aikaa itse on läsnä ja sitten lähden kaasuttelemaan Rovaniemelle, mutta älä sinä mene mihinkään, sillä tosiaan niin jätkäthän jatkaa vielä jonkun aikaa, mutta mulla loppuu päivä vaan tässä. Ja täytyy toivoa, että ne nyt löytäisi jotakin täältä rautakurraltakin, että merkit on kohdallaan. Täällä on rautaa niin kuin ihan älytön, mutta onko tuollakin näkyy purppura? Onhan se, rautaahan siinä. Et niinku rautaa on, mutta kullasta ei oo kyllä vielä oikein selviä havaintoja, ei niinku ollenkaan. No joo. Sodan päämies. Nyt se on tuo helvetin perkeleen iso herra tuosta tekee lähtöä, niin päästään oikeisiin hommiin. Näin on. Herran pelko poistuu. Joo, kyllä. Näin me tehdään. Nousema kapina. No vielä kun tuo tuotantoyhtiö vaan joskus antaa jotain palkkiota tästäkin orjatyöstä. Ollaan nyt vietetty pikku tauko tässä väliin jo, mutta allas täyttynyt taas vähän vedellä ja tuosta nurkkaa purettu kiviä pois ja siirrettiin sitten tuolla taljalla tuonne päähän asti sitten tuo isompi ja nuo nyt vielä pyöräytellään pois eestä ja koitetaan sitten päästä siinä alaspäin vielä ja katsotaan saahanko sitten miten tuota soraa vielä kauhottua tuohon läjään, että siinä alkaa olla lähemmäs se kuutio kasassa, niin sitten kun se rännittää, niin pystyypä sanomaan sitten mikä se pitoisuus oli sitten. Eli tuossa nyt löytyi tommonen kallioiden välissä koloa, jonka pinnasta nyt tuli otettua maata ja Arto sitten vaskaili tuossa ja tuossahan se on. Lapioitiin sitten kallion kolosta nyt hiekkaa tonne läjään, että toivotaan, että siellä on sitten tusina samanlaisia lisää. Että ihan hyvä merkki nyt näin. Ei ole koko tässä päivän aikana noista montun vaskailusta ollut niinku mitään merkkiä, ei sitten edes atomia, niin nyt sitten kuitenkin tommonen selkeä hengetön. Ja pumppu se siinä vaikenee ja saaliina oli nyt yksi semmonen ihan selkeä, josta sitten varmaan on ihan kuvaakin tähän videoon laitettu, jos ei se videopätkällä näy silleen. Tuosta nyt toisesta vähän samanlaisesta kallion väliköstä otettiin hiekkaa ja siinä ei taas sitten ollutkaan mitään. Ja vähän kysymysmerkkiähän tää nyt sitten jättää näin niinku illan päätteeksi, että no mitähän tuossa läjässä mahtaa nyt sitten olla, mikä on tänään puuhasteltu ja katsotaan sitten huomenissa loppuun tämä kuvio, että mitä tuossa nyt on ja muilla mitään kommentoitavaa. Niitä paljon on. Kyyvytään tuo mitä saatiin tällä kertaa. Huomenna se paljasta, oliko tämä Niin. hukkareissu. Kyllä. Paljon kiveä ja paljon työtä kasaan kokoon nähden, mutta se on täällä tuttu kuvio. Toivotaan, että siitä huomenna silti löytyisi, vaikka etiäiset on minkälaiset. Päivän voisi nyt tiivistää näin, että alkutunnelmat oli vähän apeat ja sateen vuoksikin varmaan vähän, mutta kyllä se tässä vähän hymyksi kääntyi, että kyllä se nyt joku merkki on. Saavuttiin mutkien kautta tänne leirille ja en tiedä. Täällä oli tuotantoyhtiö ilmeisesti jättänyt meille jonkinlaista palakintoa kuitenkin. Vähän tuommoista ylläriä, niin ihan mukava, että on edes jotakin keltaista tällekin päivää niin kuin metallin muodossa. Mutta en tiedä mikä on tapahtunut, mutta täällä on
yksi oli täällä maassa tällä lailla, niin olisiko ne vitun korpit ollut sitten? Tämä kyllä kostetaan vielä. Painelkaa peukkua ja muistakaa tilata kanavaa. Moi moi!